näin tehdä juustosämpylä. Tarvitsee 2 leipää, juustoa, pepperonia ja rasvaa. Niin, me tehdään silleen. Kuumennetaan pannu. Laitetaan rasvaa pannulle. Laitetaan leivät pannulle. Painetaan. Ja painetaan. Ja näin. Sitten kun on paistettu, otetaan toinen puoli. Ja sitten toinen puoli. Sitten laitetaan pepperonit. Näin. Sitten laitetaan juusto. Näin. Juusto tähän. Sitten käännetään. Sitten käännetään. Näin. Sitten odotetaan, että se on valmis. Ja nyt sinulla on hieno sämpylää. Juustosämpylää.